Hei, olen kätilö Heidi ja kerron sinulle lapsivuodeajasta. Lapsivuodeosastolle tultuasi saat vauvamatkalla oppaan, joka sisältää oleellista tietoa ensimmäisistä päivistä synnytyksen jälkeen, vauvanhoidosta, imetyksestä ja äidin toipumisesta. Oppaasta löydät myös vinkkejä kotiutumisen jälkeiseen aikaan. Oppaaseen voit tutustua etukäteen sairaalan nettisivuilla. Lapsivuodeosastolla suositellaan olemaan omissa vaatteissa. Huoneet ovat 2-4 hengen huoneita tai perhehuoneita. Perhehuonetoive pyritään ottamaan huomioon mahdollisuuksien mukaan. Aina sitä ei kuitenkaan ole mahdollista saada. Etukäteisvarausta ei voi tehdä. Perhehuoneet on tarkoitettu ensisijaisesti ensisynnyttäjille. Perhehuoneessa puoliso tai tukihenkilö on yötä päivää osastolla. Muussa tapauksessa puoliso tai tukihenkilö menee yöksi kotiin. Perhehuoneessa korostuu omatoimisuus. Pian osastolle tulon jälkeen tehdään yhdessä kanssasi hoitosuunnitelmaa. Heti alusta lähtien rohkaistaan hoitamaan omaa vauvaa. Tarvittaessa kuitenkin annetaan ohjausta vauvan käsittelyyn ja pesuihin. Vauvat ovat ympärivuorokautisessa vierihoidossa, eli vauva on koko ajan sinun kanssasi. Tämä antaa mahdollisuuden tutustua vauvaan ja vauvan viestit tulevat paremmin tutuiksi. Vauvan hoitaminen ja läheisyys auttaa myös vauvaan kiintymisessä. Vauvoja suositellaan pidettävän ihokontaktissa, eli vauvan paljas iho äidin paljasta ihoa vasten. Vauva pääsee rinnallesi ensi ihokontaktiin synnytyssalissa mahdollisimman pian, ja ihokontaktin jatkamista suositellaan siis myös lapsivuodeosastolla. Ihokontakti on vastasyntyneen luonnollinen olotila. Siitä on paljon hyötyä sekä sinulle että vauvallesi. Ihokontakti saa sinut herkistymään vauvan viesteille ja maitoa heruu helpommin. Se myös edesauttaa kohdun supistumista. Ihokontakti aktivoi vauvan imemistä ja auttaa pitämään verensokeritason tasaisempana sekä vauvan lämpötilaa normaalina. Myös puoliso tai tukihenkilö voi pitää vauvaa ihokontaktissa. Vastasyntynyt on hereillä ollessaan lähes aina halukas imemään rinnalla. Vauva ilmoittaa nälästään hamuilemalla. Hamuilu tarkoittaa maiskuttelua, kielen työntämistä ulos suusta, käsien viemistä suuhun, pään kääntämistä rinnan suuntaan ja nokkimista. Itku on myöhäisempi nälkäviesti, eli vauvan alkaessa hamuilemaan kannattaa tarjota heti rintaa. Imeminen käynnistyy todennäköisemmin, kun vauva ei ole rauhaton, levoton ja itkuinen. Vastasyntynyt on synnyttyään usein virkeä, mutta saattaa sen jälkeen nukkua pitkiäkin aikoja. Vauva saattaa tarvita herättelyä, jotta innostuisi syömään. Erityisesti näissä tilanteissa suositellaan pitämään vauvaa paljon ihokontaktissa. Jos vauva ei innostu vielä ensimmäisenä vuorokautena syömään rinnalla, voit lypsää ternimaitopisaroita ja antaa ne vauvalle. Vauvan ravinnon tarve on tässä vaiheessa vielä pieni. Toisena vuorokautena vauva on usein aktiivinen ja halukas imemään paljon rinnalla. Vauva saattaa imeä muutamia tunteja kerrallaan, pitäen välissä lyhyen tauon. Tämä on normaalia vastasyntyneen käyttäytymistä. Maidon nousu on yksilöllistä. Keskimäärin se tapahtuu muutamia päiviä synnytyksen jälkeen. Vauvan tiheä rinnalla imeminen edesauttaa maidon nousemista. Tarvittaessa voit lisäksi lypsää. Imetystä edistää äidin rento ja hyvä asento sekä vauvan oikea imuote. Oikeassa imuotteessa vauvalla on suu laajasti auki, huulet rennosti kääntyneinä ulospäin, ote pysyy paikoillaan eikä irtoile. Äiti tuntee vauvan imun, mutta voimakasta kipua ei tunnu. Oikea imuote ehkäisee rinnanpäiden haavautumista, se stimuloi vauvan imemisrefleksiä ja maidon eritys lisääntyy. Tutin käyttämistä ei suositella imetyksen käynnistymisvaiheessa. Se saattaa hankaloittaa vauvan imemistekniikan opettelua, rinnan saama stimulaatio vähenee ja imetyksen jatkuvuus häiriintyy. Imetyksen käynnistymisessä tarvitaan usein kärsivällisyyttä ja aikaa. Unelias vauva tarvitsee herättelyä ja rinnalle aktivoimista. Kovin temperamenttinen vauva tarvitsee rauhoittelua ja houkuttelua ennen kuin rinnalta imeminen onnistuu. Hyvän imetysasennon löytyminen esimerkiksi keisarileikkauksen jälkeen voi viedä aluksi aikaa. Ihokontaktista on useimmiten apua imetyksen haasteisiin.
hoitajasi auttaa ja tukee sinua näissä tilanteissa. Imetyksessä oleellista on, että vauvalla on taito tarttua itse rintaan, opit auttamaan vauvasi rinnalle ja osaat tunnistaa vauvan tehokkaan imemisen merkit. Lääketieteellisistä syistä vauvoille annetaan tarvittaessa lisämaitoa. Lääketieteellisiä syitä ovat muun muassa vauvan matalat verensokeriarvot, vauvan painon laskeminen yli 10% syntymäpainosta tai vauvan hoitaminen lastenosastolla. Ensisijaisena lisämaitona on oman äidin lypsetty maito. Lisämaito pyritään ensisijaisesti antamaan muilla keinoilla kuin tuttipullolla. Näitä keinoja ovat muun muassa hörpyttäminen, lusikan, ruiskun tai imetysapulaitteen käyttäminen. Kotiutuminen tapahtuu noin 1,5 vuorokautta synnytyksestä. Äidin ja vauvan vointiin liittyen ollaan tarvittaessa pidempään osastolla. Varhainen kotiutuminen tarkoittaa kotiutumista alle 36 tuntia synnytyksestä. Varhaisen kotiutumisen jälkeen tullaan takaisin sairaalan parin päivän päästä näyttämään vauvaa. Aina ennen kotiutumista keskustellaan synnytyksestä ja sinulla on mahdollisuus kysyä omalta hoitajaltasi kaikki mielessäsi olevat kysymykset. Lastenlääkäri tekee vauvalle kotiin lähtötarkastuksen. Kotiutumisen jälkeen suositellaan ottamaan yhteyttä neuvolaan mahdollisimman pian ja sopimaan ensimmäisestä käynnistä. Kotiutumisen jälkeen voidaan myös varata aika sairaalaan hoitajan vastaanotolle, jos vauvan painon kehitystä, keltaisuutta tai imetysasioita halutaan vielä seurata ja arvioida. Vauvamatkalla oppaasta löydät vielä yksityiskohtaisempaa tietoa ja vastauksen moneen mieltä askarruttavaan kysymykseen. Vanhemmat ovat oman vauvansa parhaita asiantuntijoita. Muista luottaa itseesi. Tervetuloa, nähdään synnytyksen jälkeen lapsivuodeosastolla.